Oletko koskaan nähnyt tällaista eläintä? Flummeli! Ai. Tuskin, koska ne katosivat maapallolta melkein 200 vuotta sitten. Katosivat? Mut mä... Selvä. Mutta pelastaakseen lajinsa. Ollaan ainoat, jotka voi estää flummeleita katoamasta. He lähtevät aikamatkalle. Vastaus kaikkiin teidän ongelmiin löytyy tätä kautta. Tää vaikuttaa tosi lupaavalta. Luotatko? En. Sitten mennään! Kieri uuteen seikkailuun. The Simpsons Movien ohjaajalta. Miks mä suostun näihin juttuihin? Valmistautukaa! Aivan uuteen maailmaan. Ja seikkailuun. Ai, moi! Eikö ookin siisti paikka? Ei, vaan vaarallinen! Sä et ajattele asioita loppuun. Ennen pitkää jotain sattuu. Syö vammut! Säästä Ed! Ja haistaan kykloopin kuolalta. Mm. Ja sulla on muuten reikiä. Flummelit. Mä pelastan sun peli! Tyypit, hei, se on vaan donitsi! Mä maistutaan hyvältä. Tulossa elokuvateattereihin.